Moi, mä oon Werner Pulkkinen. Ja mä oon Jasmin Hamid. Ja tää on Hamid Pulkkinen. Me ajateltiin tässä jaksossa vastata kysymykseen, mistä löytää tietoa sijoittamiseen liittyen. Hirveän moni, varsinkin nuori ihminen, uusimman Nordean tutkimuksen tai kyselyn mukaan miettii, että ei oikein löydy tietoa tai toisaalta sitä on niin paljon, että ei tiedä oikein, mistä sitä pitäisi katsoa. Nyt varsinkin, kun moni on valmistumassa lukiosta tai korkeamman asteen koulutuksesta ja tulee niitä lahjarahoja, niin ehkä voidaan antaa muutamia vinkkejä, mistä hakea tietoa ja mihin ne rahat laittaa. Ihan ekaksi suoraan asiaan, niin mistä Jasmin sä haet tietoa sijoittamiseen liittyen tai missä sä keskustelet sijoittamisesta? No joo, valitettavasti mun on heti pakko myöntää, että mä oon tällainen niin kuin somekoukussa. Mä roikun ihan liikaa Facebookissa. Mutta jotain positiivista, jos haluaa ajatella, niin siellähän on hyviä sijoittamiseen liittyviä ryhmiä, kuten osakesijoittaminen ja sijoituskerho esimerkiksi, joissa on paljon laadukasta keskustelua sijoittamiseen liittyen ja siellä voi kysyä myös tyhmiä kysymyksiä. Mä en ole ainakaan nähnyt mitään disautuksia kenellekään, että mitä sä tollaista kysyt. Joo. Mun mielestä noissa ryhmissä yhtiä parhaimpia on se, että siellä on tosi hyvä keskustelukulttuuri ja aina voi kysyä. Tavallaan, koska varsinkin nuorimmalle tuossa omessa hengailu, tietysti Facebook alkaa olla ehkä kaikista nuorimmille jo vähän pois, mutta no, ryhmissä niin hirveän hyvä keskustelukulttuuri, missä edetä. Mulle pakko mainita tietysti Inderesin työntekijänä pieni disclaimer kolmio tähän alkuun, niin inderes.fi löytyy sijoituskoulu, mikä on ihan aloittelijoille tai myös kokeneemmillekin sijoittajille. On huomannut, että vaikka 30 vuotta joku olisi sijoittanut, niin siltikin perusjututkin joskus aina hyvä kerrata. Sieltä löytyy tietoa, eli jos olette ihan aloittamassa, ette tiedä yhtään mitä tehdä, niin sinne kun sukeltaa ja pari tuntia lueskelee, niin kyllä pääsee. Siellä on myös paljon videoita. Mutta Inderessä yleensä tietysti firmoja seuraa, eli myös firmoista saa paljon tietoa. Kyllä. Mitä sulla, sä hengät paljon somessa, mutta onko sulla jotain muita paikkoja, mistä katsot sijoittamiseen liittyen tietoa? Joo, no itsekin kehun kyllä näitä teidän analyysejä ja toki muidenkin analyysejä, että et on se niin kuin paljon helpompi lukea semmoinen pureksittu analyytikon niin kuin näkemys jostain yrityksestä, kun alkaa niin kuin itse sieltä firman sivulta sitten niin kuin selvittää viime vuoden niin kuin, tulosta, alkaa itse pureskelemaan ja toimintakertomusta ja näin. Et kyllähän siinä niin kuin kannattaa hyödyntää sitä ammattitaitoa, mikä analyytikolla on. Ehdottomasti. Onko se muuten julkaissut sun nimimerkki Shareville's? Musta tuntuu, että mä oon paljastanut sen rahapodis, mutta kyllä mä voin sen paljastaa. Se on Jenni-84. Mitä sä teet Shareville's? No mä oon siellä kanssa. No nyt mä oon ollut vähän passiivisempi, kun mulla on tällainen, niin kuin, tällainen hiljaisempi kausi, mutta mulla menee niin kuin se sijoittamislukemisinto myös silleen kausittain. Että välillä voi olla kuukausia, kun mä joka päivä luen paljon keskustelupalstoja ja blogeja ja näin. Ja välillä sitten seuraan talousasioita vähemmän. Mutta Shareville's musta on ihanaa se, että siellä, kun siellä avataan se oma salkku ja vaikka toimitaan nimimerkillä, niin sitten kuitenkin se keskustelu on mun mielestä todella, todella asiallista, eikä semmoista niin kuin läpänheittoa vaan. Ja ihmiset jakaa sinne, kun voi katsoa sitten tietyn osakkeen alta, vaikka että kone ja mitäs täällä ihmiset muut on siitä mieltä. Ja sitten sinne jaetaan niin kuin myös erilaisia linkkejä, että hei, että nyt ne osti tällaisen. Ja tämä analyytikko sanoikin, että nyt näyttääkin vähän tää huonolta tai hyvältä tai mitä vaan. Että sit jos ei itse pysty tavallaan niin kuin löytämään sitä kaikkea tietoa, niin se on mun mielestä semmoinen, että sinne kauheasti jengi jakaa erilaisia tiedotteita. Ja sitten sä löydät ne sieltä ja voisit muodostaa oman mielipiteen, että olenko samaa vai eri mieltä. Mun mielestä tuolla on tosi hyvä pointti, koska tietysti useimmat meistä on aika kasuaalisijoittajia. Ei ole aikaa oikeasti 8 tuntia päivässä näille asioille. Mitä? Tietenkään. Mitä? No ehkä mulla, kun mä oon töissä, mutta muut. Mutta yleensä. Niin Shareville on tosi nimenomaan kuin sanoit, niin monet ihmiset kaivelee sinne sellaista tietoa, mitä ei kyllä itse olisi ikinä keksinyt. Tietysti joskus se pitää nimenomaan niin kuin sanoa, että olla myös ehkä vähän kriittinen, mutta hyviä pointteja sieltä tulee yhtä kaikki. Toinen vastaava tyyli, Twitteriä kannattaa ehdottomasti hyödyntää. Mä listaan tähän alle muutamia nimiä, joita itse seuraan, niin saatte siitä vähän osviittaa, keitä ehkä kannattaa seurata siellä. Okay. Koska siellä Twitter on helppo, se pystyy käytännössä kuratoida, mitä vähän te itse näette. Hirveän tavallaan kätevä siihen, että voitte nopein vilkaista, mitä esim. Markkinalla tapahtuu. Näin päin pois. Lueksä talousmediaa? Varmaan moni miettii niin kuin näitä perinteisempää mediaa, niin lueksä näistä joitakin? Kyllä mä luen joo, mulle tulee Talouselämä ja sitten mä luen Kauppalehteä. Ja niissä ehkä niin kuin se suurin arvo mulle on semmoinen niin kuin yleinen tietämys taloudesta ja ymmärrys ympäröivästä maailmasta, kun kuitenkaan nämä pörssiyhtiöt ei toimi missään tyhjössä, vaan kaikki vaikuttaa kaikkeen. Tosi hyvä pointti. Niin tavallaan, että ehkä sieltä mä en etin niinkään yksittäisten firmojen tietoa, vaan yleisesti tavallaan laajennan sitä omaa tietämystä, jotta mä voisin sit enemmän
käyttää sitä omaa näkemystä. Niin, näkee vähän, mitä trendejä taloudessa on. Mutta näinhän se on, että niin kuin näihin sijoittamishommiin jää silleen koukkuun ja sitten haluaa niin kuin imeä sitä. Joo, joo. Sitä. Mulle puhelinmyyjät kannattaa soitella mulle. Kyllä mä aina tartun tarjoukseen. Varsinkin, jos on joku veitsisetti vielä siihen kylkeen, niin kyllä lähtee. Kyllä, kyllä. Keittiöveitsi siihen kylkeen. Yksi, mitä haluan korostaa, tämä jää monilta sijoittajilta käyttämättä. Mä en tiedä, käykö sä, mutta yhtiöiden omat sivut. Käykö se niillä paljon? Ai nope. Vitsi, nyt aika moni IR, eli sijoittajasuuden johtaja masentuu, mutta siis yhtiöiden omilta kotisivuilta, ennemmin tai myöhemmin kun selaatte, niin siellä löytyy yleensä osio Investor Relations tai sijoittajasuhteet tai sijoittajat. Sieltä löytyy kaikki vuosiraportit, osa niistä voi olla vähän pitkäpiimäisiä, mutta löydätte kaiken perustiedon siitä yhtiöstä. Jotkut yhtiöt kommunikoi itsestään vähän paremmin kuin toisen, mutta pääsääntöisesti Suomessa sijoittajaviestinnän taso on kuitenkin noussut. Yhä enemmän niistä löytyy myös videomuodossa, jossa ei aina jaksa lukea. Okay. Eli yhtiöiden omia kotisivuja kannattaa ehdottomasti hyödyntää, ja siinä on myös se etu, että ne tiedot on niin kuin 99% varmasti oikein siellä. Koska yhtiöitä valvotaan ja reguloidaan, niin ne saa teille ihan mitä tahansa fuulaa syöttää. Niin toisin kuin esiin jollain keskustelufoorumeilla, missä jengi monesti laukoo ihan mitä sattuu, niin yhtiöiden omalla sivulla on ne faktat kuitenkin. Ja varmaan siellä ne kertoo, jos ne ostaa jonkun toisen firman tai investoi uuteen tehtaaseen. Ja... joo, yhtiöt tietysti pitää tiedote feediään sieltä. Että ellette seuraa interest.fiissä esimerkiksi tiedote feediin, niin myös tietysti yhtiöiltä itseltään voi tilata tiedotteita, että pysytte aina niin kuin kärryillä tavallaan. Mitäs sitten aika moni sijoittaja sekin, kun on huomannut, että meillä Helsingin pörssissä on ehkä vähän yhtiöitä ja lähtee ulkomaille, niin onko meillä ulkomailla jotain palveluita, mitä voisi vinkkaa tässä? Meillä on sellainen esimerkiksi kuin Seeking Alpha, joka on kovin suosittu ja itse esimerkiksi just näitä jenkkiosakkeita sieltä vähän lueskelen. Joo, käytännössä. Se on enemmän blogimuotoisempi. Niin, niin. Että sitten täytyy niinku toki niin kuin aina sitten muodostaa myös se oma mielipide, mutta niinhän sitä oppii. Että, ja mun mielestä siksi on kiva myös lukea blogeja ja käydä keskustelupalstoille, että siellä niin kuin monesti helposti sitä niin kuin itse jumittuu johonkin, että varsinkin jos on omistanut jotain yhtiötä tosi pitkään, niin ajattelee, että ja varsinkin jos on vielä joku ensimmäinen osake, niin sitten saattaa tulla tosi tärkeä ja aina ajattelee, että tämä on tosi hyvä ja kyllä tämä tästä vielä lähtee. Ja ehkä niin kun sitten erilaiset pörssitiedotteet ja muut näkee aina vain tietyltä kantilta. Joo. Niin sitten kun lukee vähän muiden näkemyksiä, niin voi huomata, että miten eri sijoittajat näkee saman uutisen eri tavalla. Ja kyllähän se laajentaa myös omaa ajattelua. Ehdottomasti. Toi on mun mielestä harrastuksessa parasta. Tässä oppii joka päivä jotain uutta. Ja parasta on se, että toisin kuin monissa muissa väittelyissä, niin se voittaja selviää aina, koska aika nopeasti lompakot näyttää tai sijoitus tietysti performanssi, että oliko oikeassa vai ei. Niin sun ei tarvitse odottaa 20 vuotta, niin kuin ehkä jossain yhteiskunnallisessa tai muussa keskustelussa, niin, missä aina totuus on aina vähän subjektiivista. Niin tässä se niin kuin näkyy aika nopeasti kuitenkin. Sitten mulla on vielä yksi sellainen hupipalsta, millä mä käyn silloin tällöin. Kerrottaa, joo. Kauppalehti.fi. Oikein. Mä kävin siellä myös ihan mun sijoitusurani alussa ja melkein kuulen myin asunnot ja osakkeet ja kaikki, kun siellä oltiin sitä mieltä, että nyt on kupla lähellä ja maailmanloppu tulee, että myin kaikkia, osta kultakolikoita ja bunkkeria, vedenpuhdistustabletteja. Mä en nyt sit ostanut kuitenkaan. Ihan hyvä. Mutta en mä tiedä, voihan se olla, että huomenna niille on tarvetta. Voi. Mutta siellä sit, se on semmoinen palsta, joka mun mielestä on kuuluisa siitä, että siellä on mielipideitä todella laidasta laitaan. Kauppalehden foorumi on vähän semmoinen Vietnamin kaltainen. Siellä kyllä rappa roiskuu. Se on oikein semmoinen old school foorumi. Se ei ole varmaan päivittynyt 15 vuoteen niin kuin käyttöliittymältään, mutta siellä on kyllä runsaasti keskustelua. Sinnekin voi vilkaista, mutta tosiaan siellä saa olla oikeasti. Niin kuin aina saa, aina mediana kaikenkaan tietysti pitää olla aina kriittinen. Meidänkin puheessa pitää olla kriittinen, mutta siellä pitää ehkä olla vielä silleen niin kuin superfilterit sit lasit päässä, kun siellä lukee. Välillä voi tulla toki ihan hyviä vinkkejä yhtä kaikki. Tässä tulee nyt aika monta palvelua, varsinkin jos joku, joka miettii vasta sijoittamisen aloittamista, niin mistä lähtee? Pärjätäänköhän me näillä ainakin tämän viikonlopun yli? Kyllä me pärjätään näillä. Nythän on täydelliset aurinkoiset kelit istua sisällä, datailla ja lueskella kaikki nämä palstat läpi, mitä just ehdotettiin. Näinpä. Ja jos olette menossa valmistujaisiin tai kesähäihin tai johonkin, niin antakaa cashia, älkää antako maljakkoa. Eks niin? Toi on hyvä vinkki. Antakaa nuorelle rahaa, jonka hän voi sijoittaa eteenpäin. Ja hyvä nuori, joka katsotte tämän videon. Tai sit, jos on semmoinen, että rahan antaminen tuntuu pahalta, niin antakaa sitten edes joku sijoituskirja.
Näinpä, niin? Sijoituskirjoja. Se on toisiksi paras. Mä voin heittää tähän alle vielä muutamia ehdotuksia, mitä meillä analyytikot pitää melkein pakollisena luettavana. Niistä on aina hyvä aloittaa. Hyvä, eiköhän me mennä viikonlopun viettoon aurinkon rasvat vaan iholla ja sitten ulos käristymähän. Ei, kun sisälle datailee. Anteeksi, sisälle datailemaan, nimenomaan. Tässä vaiheessa kaikille oikein hyvää kesää.